Nyt on tullut aika purkaa laatikot. Mä oon asunut mun uudessa asunnossa nyt 2 päivää. Tää on 3. päivä. Ja huomenna näitä laatikoita tullaan hakemaan. Ja kuten te voitte ehkä huomata, niin nää ei ole vielä hirveästi tyhjentynyt. Mun on ollut aika paljon kaikkia kiireitä tässä nyt parin päivän aikana. Mutta nyt tänään mun pitäisi nämä kaikki tyhjentää. Että toivottakaa vaan onnea ja tehdään se yhdessä. Sori, mä huomasin, että mun kamera on vähän buoskas. Noin. Now we see clearly. Mulla on näköjään myös ruokaa naamassa. Mä en löytänyt äsken haarukkaa, kun mä söin pastaa, niin mä söin sitä lusikalla ja se oli ihan sairaan vaikeeta, joten ei jatkoon. Nyt oikeesti tavarat purkuun. Mä en oikein niinku tiedä, mistä mä aloittaisin. Jotenkin tää on niinku silleen kivaa, mut silti on silleen, että kun on uusi paikka, niin mihin kaikki tavarat pistää, niin se on vähän vaikeaa miettiä sitä välillä. Mä pesin eilen jo pyykkiä. Niin laitetaan ensin ne pois. Tavallaan kun laittaa vaatteet uuteen kaappiin, niin mihin vaikka sinne laittaa, mikä on järjestys. Aika paljon tarvitsee tätä aivokapasiteettia nyt. Jos mä laitan tän tähän. Tässä ois. Okei, mä laitan mun lasit tänne. Siellä on jo 1. Aloitetaan nyt sitten tästä vaan. Ei tässä muu auta kun vaan aloittaa jostain. Ensimmäinen laatikko tyhjennetty. Enää 19 jäljellä. Nyt on toinenkin laatikko tyhjennetty. Siellä oli mun kaikki tommosia lääkkeitä, tommosia tärkeitä asioita. Tai ei tärkeitä, vaan tärkeitä. Mulla on tällaiset. Ja nämä menisi johonkin tänne. Toivottavasti. Oi, on hyvä. Tässä on 2 ensimmäistä asiaa, mitä menee tänne laatikoihin. Tiedättekö, noi haarukat, veitset ja lusikat pitää laittaa tiettyyn järjestykseen. Ja se on haaveilu. Mä näytin jostain, mä olin silleen, haaveilu, eli haarukka, veitsi, lusikka. Toi on niin fiksua, niin mä käytän nyt tuota tekniikkaa. Tai oon käyttänyt siitä lähtien, kun mä kuulin siitä. Ja se on silleen hyvä, että tavallaan sit jos vaikka sä oot vaan kokonaan tätä laatikkoa, vaan sä näet vaan niinku ne loppupäät niistä haarukasta, veitsistä, lusikasta, niin sit sun ei tarvitse miettiä, missäkään se oli se haarukka. Vaan sit sä voit olla se, eli haarukka. Eli se on siinä. Joo, saa käyttää. Ei oo mun keksimä kikka, mutta aika hyvä semmonen. Perkule, kun on painava. Ei juma. Mitä täällä on kiviäkö? Täällä on kaikki tämmösiä kapustoja. Nää asiat täältä ylälaatikosta meneekin nyt ihan alas. Koska siis edelliskämpässä mulla oli silleen niin vähän kaappitila keittiössä, niin mun piti laittaa mun lautaset silleen alavetolaatikkoon. Täällä ei oo sitä ongelmaa, niin mä laitankin nää leivinpaperit tänne alas. Ja sitten nää haarukkavetsilusikkaa tähän ylimmäiseen. Sitten tämmöset pillit esim. Ja kaikki tommoset veitset, terävät veitset, niin tänne voisi olla fiksua. Tää on kyllä aivopeliä, tää järjestely. Yhteen laatikkoon tulee tämmöset kaikki. Oikeesti ihanaa. Mä löysin tämmösen, missä oli haarukoita. Oikeesti mun ei enää tarvitse syödä lusikalla pastaa. 3. laatikko tyhjä. Siis mulla oli pakko nyt tulla hetkeksi tää sohvalle vaan makoilemaan, koska mulla tuli niin kuuma, kun vaikka täällä on niin kuuma kuin mun vanhassa kämpässä oikeesti, mutta jotenkin oli vaan todella kuuma. Mutta mun pitää nyt oikeesti jatkaa, koska mun on siis pakko huomisen aamuun mennessä saada tyhjennettyä nämä laatikot. Jatketaanpas nyt tätä urakkaa. Toi seuraava laatikko on niin painava, että mä en voi kantaa sitä tänne, koska mä en jaksa. Niin mun nyt pitää tälleen vähän purkaa sitä tuolta kauempaa. Ainakin osittain, kunnes mä jaksan sit kantaa sen. Mä otan täältä tälleen painavimmat jutut pois. Esim. Täällä on tämmönen teline tänne talouspaperille. Tää on esim. Aika painava. Niin toin sen nyt tänne. Tadaa! Nyt! Täällä on myös mun leivänpahdin. Mun matchatarvikkeet. Mä nyt aion vihdoin lähipäivinä testata tehdä tätä. Mä en oo vieläkään testannut. Pian on sen aika. Ja te tuutte todellakin näkemään sen, koska mua jännittää, miten mä onnistun. Näitten lisäksi mä ostin tämmösen ihan sairaan söpön matchakulhon, missä voi tehdä tai sekoittaa sen matchan, koska se on aika tärkeä vaihe siinä. Niin tällainen
Tää on mun mielestä ihan sikasöpö. Niin nyt on niinku kaikki silleen tarvikkeet ja nyt mä voin alkaa opettelemaan sitä prosessia. Esittelyssä mun hedelmää, astia, kuppi, asiakokoelma. Okei, tää ei ole mikään asia periaatteessa, mutta tämmönen teepannu. Tämmönen mansikka. Sitten avokaadolautanen. Banaanirasia. Sitruunasirottimet. Sairaan hienot. Mansikkakuppi. Sitruunakupit. Mansikkamukit. Ja mustikkakupit. I love hedelmäastiat tai marja tai whatever, mutta tämmöiset. Näitä on nyt hyvä kokoelma. Tättärää. Mulla ei ollut mulla viime kämpässä niinku sellaista jääkaappia, että se olisi saanut magneetteja, mutta nyt mulla on semmonen jääkaappi ja mulla on magneetteja niinku kaikkialla, missä mä oon käynyt. Laitetaan ne mun jääkaappiin. Nyt on tullut aika laittaa kenkiä. Mä en rehellisesti tiedä, mihin mä laitan mun kaikki kengät. Ehkä osa voisi mennä varastoon, koska talvikenkiä ei tarvitse enää. Jotenkin mä en jaksaisi nyt tehdä tätä purkamista, mutta pakko, mikä pakko. Mä laitan osan kengistä tämmöiseen pahvilaatikkoon, niin ne saa sitten mennä varastoon. Mulla lähti yksi kynsi eilen, kun mä kaivoin nyt laatikoita, ja kattokaa mitä siellä just äsken kävi. Ei kivaa. Voitaisko tehdä pian uudet kynnet? Nää alkaa jotenkin lähtemään jo. Siirrytään lajittelussa näihin peilikaappeihin. Täällä on jo jotain tavaraa, mitä mä pistin tänne silloin. Musta tuntuu, että mä en tänään vielä laita vaatteita, koska mä en ehkä ehdi. Koska ne on niinku noissa säkeissä, niin niitä säkkejä ei tulla hakemaan. Ja sit mä taas tajusin, että mun pitäisi hankkia tähän tyyli jotain koreja, koska tuolla on niinku nyt mun alusvaatteja. Mut joo, nyt mä laitan niinku lakanoi pyyhkei. Minä olen off camera purkanut laatikoita. Ja tilanne on nyt tämä. Mä oon purkanut siis aika monta laatikkoa. Tässä on niinku vielä 5. 2 niistä mun on pakko vaan niinku leväyttää tuohon lattialle, koska niissä on kaikkia kosmetiikkajuttuja, mitkä ei niinku vielä mahu mihinkään ja mun pitää ostaa laatikoja niille. Niin mun täytyy vaan niinku... Joo. Mä menen sitten huomenna asti niitä laatikoita, mutta aika hyvin saanut purettua. Mä ehkä vielä aamulla tai joskus tänään vielä myöhemmin sitten hoidan noin muut, mutta mun kaappi näyttää tältä. Tää nyt on vähän silleen random ehkä vielä, koska mä en toki tiedä miten mä laitan nää, mutta tää on niinku tällainen. Ja sit tuolla on noita lakanoita ja pyyhkeitä tommosia. Ja sitten tää toinen kaappi on niinku tämmönen sekasotku. Joo. Ja sitten mä laitoin mun takkia roikkumaan tänne eteiseen. Tuolla on. Ja oikeesti kattokaa. Mä tilasin uudet kengät. Ja ne tuli. Ja ne on tämmöset. Ja ne on ihan sairaan hienot. Mulla on opsio näihin Adidaksen kenkiin. Mut ei se mitään. Ne on ihan sairaan hienoja. Tähän mansikakippoon mä aion laittaa mun avaimet. Tää on se paikka, mihin mä laitan ne, kun mä tuun kotiin. Tättärää. Mut nyt oikeesti mä myös teen, mulla on nälkä, niin mä nyt vaan syön ja koitan käydä ajoissa nukkumaan. Nyt mulla on myös niinku astioita ja kaikkea mistä syödä, niin elämä on helpottunut huomattavasti. Palataan astiaan huomenna. Gen. Hyvää seuraavaa päivää. Kuten näette, muuttolaatikat just vietiin pois. Täältä tuli nyt paljon tilaa. Tosiaan tilanne on myös tämä, niin mun pitää mennä astumaan laatikoita, semmosia, mitä voi laittaa sinne päällekkäin. Ja sitten niin kun nyt on enää sit kinda vaatteet laittamatta. Mä olin myös äsken palaverissa mellakalla ja sitten mulle soitettiin, hei, täältä tulisi hakemaan näitä laatikoita. Mä olin vaan, ok, että mä tuun päästämään sisään. Mahtavaa, nyt mä menen vielä takaisin sinne, koska mä en ehtinyt moikkaamaan ihmisiä, koska mun piti vaan lähteä äkkiä. Kuumuus on jotenkin läsnä. Ehkä mä juon vähän vettä. Tää on rare näkymä, että mä oon venyttelemässä. Ootteko nähnyt ennen? No ette varmaan oo. On vähän jotenkin jumis. Piirät hieman hiki.
Mä voin siirtää hymynaamaan. Jos menen näin, niin jos vaan tärisee. Jes. Tällaista kuvaa. Mä kuvaan tämmöstä. Tämmössä. Siis Venä, vlog on vlog. Sä itse tuntuu vaan. Täällä pidetään hotellia, niin täytyy laittaa sohvaa kasaan niin sanotusti tälle, ettei me sitten yöllä tonne väliin tipu. Tänne. Ai tommonen. Joo, tämmönen. Nyt kun mä vedän yöllä siinä rallia, niin ei lähde sohva mukana. Sitten vielä toinen. Mä kävin eilen uimassa, mä hyppäsin treenien jälkeen laiturilta, se on semmonen varmaan metri. Jep. Niin sitten mä nousin sieltä ja mun toinen bikini oli lähtenyt vähän silleen, sit mä olin vaan Ei! Mitä? Siis ei mulla oo ikinä ne pudonnut. Mä ostin tänään tällaisia koreja, tämmösiä. Maksoi yhteensä 50 € mun kaikille kosmetiikka-asioille, koska näitä on aika paljon kertynyt tässä. Niin nyt mä saan ne järjestykseen. Mä ajattelin jotenkin sen lajitella ne. Ehkä mä otan hiusten muotoilu kautta joku semmoinen. Kaosta on saatu nyt hieman järjestykseen. Tossa on nyt Pino laatikoita ja Nella. Täällä on nyt kaikki silleen suurin piirtein kategorioittain. Ja tähän mä laitoin nyt tämmönen aika iso kassi kaikenlaisia juttuja, mitä menee kiertoon. Mä en oikein tiedä, mitä mä vielä teen näille, mutta tää on semmosia juttuja, mitä mä itse tarvii. Mä ehkä teen jonkun arvonnan Ellan inspiroimana. Hyvä, kun meillä on täällä Ellanetta. Ja tässä on vielä hieman kaaosta, mutta ei enää niin paljon. Tänne! Kato, tänne mä mietin, tämmönen söpö pieni kasa. Onko se pysyvä? On. Sen takia mä ostin hienoja. Ahaa. Niin. Tässä on kuivatusteline myös. Siis mä olin tuolla keittiössä tänään, sit mä olin silleen, herra jumala, mikä tossa mä olin silleen, ne on vaan mun housut. Palataan vielä vaatteiden parissa. Nyt on kuulkaas kaavit täytetty. Et mun kyllä nyt täytyy vielä kerran käydä nämä vaatteet läpi silleen ennen syksyä, koska tästä ei muuten tule mitään, mutta siellä nyt on. Nellan ensireaktio. Älä kato sinne alas. Mut nää kyllä täytty. Äsken oli tyhjyyttä. Siellä on mun sekasäkki, se on vielä siellä, mutta... Aika hyvä. Missä nyt sitten noi loput laitat? Siellä on vähän talvivaatteita. Mä vien ne varastoon. Joo, varastoon. Varasto on hyvä. Poissa silmissä, poissa mielestä. Kun ton alaosa sekamelskan siivoo, niin sit... Tossa on henkareita niin. vaikka muille jakaa. Jep. Niin kyllä tästä niinku hyvä saadaan. Jotenkin mä sain näistä lattialta pois, niin mä olen todella iloinen. Niin nyt voidaan sulkea. Näin. Ja näin. Tadaa! Joten kiitos kun sä katselit tämän videon ja nähdään sitten taas seuraavassa. Niin.